Et voilà, moi j'arrive pas. Là, vous voyez, je vais y aller avec j'arrive pas. Et c'est vrai que... Tervetuloa Cannesin näyttelyyn tutustumaan aivan uuteen Merryfisher-sarjan tulokkaaseen. Eli Merryfisher, viime vuonna esitelty Merryfisher 1095 on saanut päälleen Flybridgen, joka on ennennäkemätöntä tässä kokoluokassa ja tällä konseptilla. Eli meillä on nyt tällainen 11-metrinen matkavene, jossa on yhdistetty sitten Flybridge ja mikä on poikkeuksellista, niin vene on varustettu 2 perämoottorilla perinteisen sisämoottoriratkaisun sijaan. Tällä me ollaan saatu aikaiseksi se, että ensinnäkin hankintakustannukset on saatu alemmaksi ja sitten koko veneen runko on pystytty hyödyntämään sitten maku-, asumis- ja tavaroiden säilyttämiseen. Eli kun ei veneessä ole varsinaista moottoritilaa syömässä veneen rungon volyymiä, niin nyt se on pystytty hyödyntämään sitten tämmöisen hyötykäyttöön. Mennäänpäs alukseen. Merryfisherissä on iso L-mallinen sohvaryhmä liukkaalla takapenkillä. Meillä on todella iso ruumatila tässä alhaalla, missä muuten olisi moottorit. Erinomaisen helppo kulku, yläohjaamoa. Ja täällä hyvät tilat sekä matkustamiseen että auringonottoon. Eli puhutaan ihan oikeasta yläohjaamoveneestä. Meillä on lisäksi keulakannella hienot aurinkopatkajärjestelyt, jossa saadaan sitten selkänojia säätämällä itselleen mukava asento vapaa-ajan viettoon, vakotteluun, auringonottoon, lukemiseen ja niin poispäin. Veneessä on erinomaisen helpot ja helposti kuljettavat sivukannet. Meillä on sivuportti patalon ponttonilaitureihin kiinnittäytyessä. Todella turvallinen, helppo kulkea. Sivukannet ovat leveät, korkealla käsikaiteella iäkkäämmille sekä sitten kuljettajalle uloskäynti suoraan kuskin paikalta, jolloin voidaan mennä keulaan kiinnittämään köysiä ja sun muuta helposti. Eli vene on yhden hengen käsiteltävissä. Täällä meillä on erittäin isot laajat kansialueet, turvallinen kulkea, edelleenkin kunnon kaiteisto jatkuu keulaan saakka. Veneen ohjaamo on ergonomisesti hyvin järjestetty, eli tässä veneessä pystytään ajamaan askelissa seisten, mikä on monesti mukavinta, mutta sitten meillä on myöskin hyvillä säädöllä olevat kuskin jakkarat, jotta päästään sitten mukavaan ajoasentoon. Hallintalaitteet hyvin esillä tässä. Erinomainen näkyväisyys 360 astetta ympäri veneen. Veneessä on omassa kokoluokassaan poikkeuksellisen hienosti järjestetty sisätilat. Meillä on käytännössä käytettävissä 3 2 hengen makukajuttaa. Eli tuolla meillä on varsinainen tuplapukkakajutta. Keulakajutta kunnollisella tuplapunkalla.
Isoilla runkoikkunoilla saadaan paljon valoa veneeseen. Meillä on myöskin isot kattoluukut, jossa nyt tällä hetkellä on tietysti aurinkopatjat päällä peittämässä valontuloa, mutta ilman aurinkopatjoja niin veneen sisustus myöskin täällä hyttitiloissa on erittäin valoisa. Isot säilytystilat löytyy punkkien alta, eli kaikki kolot ja komerot ja nurkat on käytetty hyväksi veneen ja veneessä oleville varusteille. Sitten meillä on täällä tämä niin sanottu hytti, joka normaalikäytössä voidaan ajatella, että on varastotila, ylimääräinen varastotila, mutta voidaan tarpeentilanteessa sitten ylimääräisille vierailla käyttää sitten hyttitilana. Meiltä löytyy myöskin lisää kylmätilaa täältä, eli täällä on integroitu jääkaappi ja pentteristä tuosta salongista löytyy sitten veneen varsinainen jääkaappi. Vessa on erittäin tilava, eli meillä on täällä eriytettynä vessaosasto ja tässä oven takana ihan omalla seinällä varustettu erillinen suihkukaappi. Salongissa meillä on kuskin takana pitkittäinen pentteri, todella isot varasto- ja säilytystila tässä alla, integroitu jääkaappi sekä sitten vielä lisätilaa näistä yläkaapeista. Salongissa meillä on tilaa aterioinnille 4-5 henkilölle ja matkan ajaksi saadaan myöskin sitten matkustajat katsomaan menosuuntaan kääntämällä parilla käden liikkeellä niin tää Inetin etupenkki menosuuntaan. Samalla se nousee pikkasen ylöspäin, jolloin sitten ajon aikana matkustajan näkyväisyys ulos on myöskin sitten hyvä. Pöytä on myöskin tarvittaessa alaslaskettavissa ja lisätyynysarjalla niin saadaan vielä lisää makutiloja, jos se on tarpeen, vaikka meillä nyt jo on tuolla mahdollisuus 6 erilliseen pukkaan. Ah oui, c'est bien ça. Ah, je suis obligé d'enjamber pour aller faire un accord. Beaucoup été de reproches. Ouais. Ah, il n'y a pas de table.